Se on moro. Nyt tänään pelataan 2013 Bubifutiksen Kirkkonummen mestaruudesta. Paikka on legendaarinen venäläinen kenttä. Seuraavassa katkelmia siitä. Ei, se olisi meidän porukassa ollut, mutta se on nyt lomalla. Nää kuule kaikki maksaa täällä. Päivää! Moro! Ei hevossa mennä. Mulle toi 4 euroa. Jos on puoli, niin toi 10. Joo. Eli mitä me? Henkka, et katoo maalissa. Henkka, et katoo maalissa. Ei kun mä hämään vastustaja. Mä oikein kiertää, mut mä heikelmätin maalissa. Se oli ihan ylänuorina. Semmonen läppä, että tuossa Ripalla oltiin ja jengi puhalteli niihin alkometreihin. Mentiin semmoista 0,8, 1,2. Muun vuoro tuli puhaltaa niin 3,6. Niin, rapuilat meni ihan helvetin hyvin. En pelaa. Hyvä, jos pysy pystyssä. Mutta näin tää homma eteen. Kato Iestomia, siellä vittu yrittää jotain. Ihan turha. Appa tulee tänne ja Ei oo mitään keskustelua. No mä annan sulle nyt kakku. Mä oon pidetään. Kalle, Ripa, Marko, äänitään. Tuomarilla. Liipataan päästä loppuun. Okei, pituus. Maalivahin roolia ei tarvitse miettiä, kuka on maalissa, mutta sitten... Pahtaa puki. Jos on niin monta halukasta, niin mun pitää jäädä keskelle. Tässä on tää pakki. Mutta mulla on maa, voitetaan olla jossakin välissä. Ihan yleistä riippuen, mä oon nouseva veskari välillä. Kyllä Marko lähet rynnimään. Joo. Mikä mä voin olla ylempänäkin, ei se mitään väliä ole. Säkin voit olla yksi nousemista pakkeista. Niin. Niin sitten puhtaita pakkeja oli siellä. Mä oon täysin puolustava pakki. Joo, täysin. Mä jään Kiitos.